No niin. Terve, poika. No terve. Nyt oltais sitten lähdössä veisuun, mutta ajattelin tuossa, että kuvataan tätä parkkipaikkaa, kun mä en olisi ollut viimeksi varma, että oliko tää se parkkipaikka, millä mä rässin sinne. Kyllä tää on se sama. Hiekat vielä kaikki. Että tässä sitä ollaan. Mutta joka tapauksessa niin tervetuloa matkaan, niin lähdetään katsoa niitä mun ammattikoulun asiaa, että mitä mä oon saanut niinku, taikka mitä mä oon niinku silloin kun mä olin ammattikoulussa, niin niitä reittejä ja rakennuksia, ja käydään vähän tossa Almanin pihassa ja semmoista. Saan nähdä, nouseeko tunteen pintaan taas, kun käy vanhoja muistelemassa. Toi oli sikäli kans mulle, niin kuin mä ajatellaan, niin mulle semmonen kans semmonen paikka, mutta ei se sillä lailla verestäviä muistoja, koska mä olin siellä niin vähän, että en ehti. Mutta katsotaan, mitä se tekee, kun käydään kurkkaamassa niitä Almanin aikoja. Se on, kun mä opiskelin ruokatalouden hoitajaksi Almanin maatalous- ja kotitalousoppilaitoksessa. Niin, käydäänpä katsomassa sitä. Ja katsotaan, mitä sieltä löytyy.